Yksi, kaksi, yksi, kaksi, kolme, elme. Ota kaksi desilitrin maitua, kylmentäi, lemminte, lemminte, nopeimmin mikrossa. Lise kolme elme, viise kukkuraista, telusikälista, oboita. Anna jaoen laske uttua. Sekoita jaaju, sekoita jaaju. Kakao juma ja ue. Oboi, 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 oboi. Kakao jauma ja ue. Oboi, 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 oboi. Kakao jauma ja ue. Liokene helposti. Sekke kylmen ette, lempin men maiton uboi, kakao jauma ja ue. Jaue painun kasan kuljetuksen aikana, nettu painu on kuitenkin aina yksi kilo. Oboi, oboi, oboi. Oboi, oboi, kakao jauma ja uhe. Oboi, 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 kakao jauma ja uhe. Liokene helposti, sekke kylmen ette. Lempin män maiton, oboi, kakao jauma ja uhe. Kakao jauma ja uhe. Kakao jauma ja uhe.